Moi! Mä oon Mika Ylisaukko ja tää on Jaakko Alatalo. Moi. Me ollaan tänään Oulun Meritoppilassa nauttimassa kaunista pakkaspäivästä. Reilu 10 pakkasta, pikkasen tiputtelee lunta. Ei ole kuitenkaan Meritoppilalle tyypillistä tuulta tänään. Ja se varsinainen syy, miksi me ollaan täällä tänään, on tässä. Latitude 64 lähetti meille pikkasen aikaisen joululahjan. Eli tänään ruvetaan tutkimaan, mitä sisältää Royal Box 24. Sen verran tiedossa, että 5 kiekkoa löytyy, mutta mitään muuta tietoa tästä ei oo. Ei muuta kuin ruvetaan aukoon ja katsotaan mitä löydetään. Löysimme pussukan. Oho. Onpa komeilötä. Oh. Ei kyllä sano mitään, että mikä se on. Honor on julkaistu viime vuonna. Katsotaan vielä pohjasta. Tuossa näytti lukeva Honor. Eli aika ylivakaa väylis, mutta tällaisessa Orbit muodossa sitä ei ole julkaistu aikaisemmin. Onpa todella komeilöitä. Aika mukava oloinen pito tässä. Joo. Nämä Royal-muovit on erittäin laadukkaita ja kripikkäitä jopa tämmöisessä pakkaskelissä. Kyllä. Oliko tuo joku 8 nopeuksinen muistaakseni? Aika ylivakaa kiekko. Joo, mukavan tuntuinen kyllä. Siistiä. Sitten olisi Baseline ja Savior jossakin tällaisessa. Sitä ei ole ihan tollasta niin kuin perus Royalia, vaan tää on pikkasen tällaista todella kripikästä. Ja siis Saviorhan on myöskin julkaistu tuossa viimeisen vuoden parin kuluessa. Ylivakaa lähestymiskiekko. Aika tommonen flätti profiili. Selkeä ylivakaa kiekko. Joo, tulee kyllä mieleen yksi kiekko tästä. Niin? Yhtä ylivakaa kuin Kerro toki. Zone. Aivan. Joo, siis mä taas ajattelen, että tää on aika lähellä Anvilia. Mä testasin Savioria silloin, kun tuli ne ensimmäiset ja totesin, että se lentää hyvin lähelle niin kuin Anvil, niin ei ole tullut Savioria sitten heitettyä enempää, mutta onpahan tässäkin kyllä komea stämppi. Ei vitsi. Katsotaan mitä muuta kivaa täältä löytyy. Oi. Vielä oikein meitsin värissä Strive Prototype. Elikkä ensi vuonna on tulossa ulos pari uutta mallia ja tämä on käsittääkseni toinen niistä. Rimmi on vähän leveämpi, olisiko tuommoinen 10 tai 11 nopeus. Näyttäisi vähän alivakaamman puoleiselta. Joo, aika paljon tuommoista kupua näkyy tässä ja on kyllä alivakaa. Joo, varmaan aika liidokas. Tosi miellyttävän tuntuinen kädessä, aika matala. Sopii oikein mukavasti, kun ei ole tämmönen hirveän iso lapio tää käsi, niin aika kiva oloinen. Onpa hauska päästä kokeilemaan. Mitäs muuta? Oho! Brave! Tääkin jonkun verran domekas, hidas väylis. Olisiko joku 7 nopeus? Joo, tässäkin vähän on tätä domea. Veikkaan, että sekin on vähän alivakaan puoleen. Niin tuntuu, että harvoin tulee tämmöisiä kiekkoja heitettyä. Joo. Aika hieno vihreä värikin vielä. Näkyy täällä lumessa oikein hyvin. Kesällä en suosittele ruohikkoa heittää tuommoista. Ja viimeisenä Royal Boxissa. Oho. Hope. Putteri tällaisena premium muovisena todella hauskan värisenä. Mä en oo Hopea kuin ihan lyhyesti testannut. Muistaakseni lenti aika suoraan. Onpa hauskan näköinen. Pikkusen purea syvempi. Joo. Tässäkin on pieni tämmönen dome, että ei ole ihan niin flatti kuin joku. Tosta tulee joku
Discraftin putteri mieleen. Tää, no ei nyt muistu tarkasti mieleen, mutta niinku fiilis on aika sama. Onpa siistiä lähteä näitä heittää, sillä nythän me lähdetään pelaamaan. Otetaan pelkästään nämä uudet kiekot testiin, omat puttiputterit mukaan ja lähdetään pelaamaan muutama väylä Meritoppilan talviradalla ja lähdetään testaamaan, miten nämä vehkeet lentää. Vähänkö siistiä? Yes. Nice. Alright, Meritoppilan väylä 1. Mitä taas joku 6-5 suora. Normaalisti tommonen putteriheitto voi pelata myös kämmenellä. Eikä lähdetä testailemaan uusia kiekkoja. Semi. Mä pelaan tän väylän ihan normaalisti tommosella suoralla heittoputterilla, niin nyt kokeillaan tällä Hopeilla. Tyypillisesti en heitä premium-muovisia puttereita, mutta tänään heitetään. Sehän olikin vakaa. Okei, pikkusen hyssessä lähti kädestä, mutta sehän feidas tonne vasuriin. Ei ollutkaan yhtään alivakaa oloa. Nice. Mä lähden testaamaan tätä Honoria. Pitäisi olla kuulemma ylivakaa kiekko, niin lähdetään heittämään foreja ja katsotaan kuinka ylivakaa se on. Olihan se vakaa. Oli se kyllä vakaa. Joo, mutta Aika lailla semmonen mitä ajattelinkin. Jes, nyt ollaan puttiringissä. Kyllä. Vaikka tosiaan nyt heitellään näitä uusia random kiekkoja, niin putataan kuitenkin omilla puttereilla. Päivän ekaa heti tämmönen reilu 10. En pidä todennäköisyyksiä kovin korkeana. Nyt tulee paari. No niin, tämähän tuli yllättävänkin hyvin tänne noin 6 metriin. Lähdetään koittaa kuinka saa jäätyneillä käsillä tuonne koriin sisälle. Hyvä. No niin, siitä on hyvä lähteä. Näin se on. Talvikolfia parhaimmillaan. No niin, nyt olisi vuorossa tämmönen vajaa 80 metrinen suora väylä. Lähdetäänpä testaamaan tällä Bravella. Jos tällä saisi semmoisen suora koforeen heitettyä. Sehän meinasi olla hyvä. Pikkusen. Ei hassumpi. Yllättävänkin paljon antsas tuonne, mutta Joo. se ihan putattavissa. Meillä on nyt takaa tuuli. Mä taidan kokeilla tätä Strivea. Vähän turhan nopea ehkä tälle väylälle, mutta jos mä nyt saisin sen flättinä tohon, niin nähdään miten se lentää. Pikkasen lähti taas hyssessä ja myötätuuli, niin ei kyllä nostanut edes suoraksi yhtään. Niin vähän tosiaan raavas näihin oksiin, niin jäi tämmönen joku 11 metrinen putti tästä. Lähdetäänpä yrittämään. Ai että, pelipäivää! Näköjään uppoaa hyvin. Heitin hyssen metsään. Täältä ei tulosta tehdä, mutta koitetaan päästä pois. Jälleen paari. Ei se mitään. Yllättävän vakaasti lensi Strive. Väylä numero 4. Tää on tämmönen, olisiko reilu 60 metriä, jossa on 2 vaihtoehtoa. Tollanen suora pilli, tai sit pääsee tuolta vasemmalta.
Aika tyypillinen kämmenpeli tuolta vasemmalta. Mä uskon, että Jaakko pelaa sieltä ja ehkä mäkin heitän sieltä. No melkein tekee mieli heittää tuosta suoraa linjaa. Sehän se on tyylikäs peli. Mutta oli yllättävän vakaa oloinen se hooppi. Kokeillaanpa sillä hoopilla tuosta suoraa linjaa. Täällä kyllä tuulee aika paljon. Heitetään vaikka forea tuosta vaihteeksi. Oho, ei se ollutkaan vakaa. Ups. Kippas aika nätisti. Mäpä kokeilen nyt tällä Bravella saada tommosen niinku tatsiheiton tohon pilliin. Siihen osuminen on kyllä aika haastavaa, mutta kokeillaan. Ja pieni vastatuuli edelleen, niin mä uskoisin, että jos tän pistää vähän hyssä, niin se todennäköisesti nostaa siitä. Sehän nosti aivan ihanasti flättiä ja vähän yli ja meinasi osua pönttöönkin. Nyt se on toki sillä 10 metriä korin takana, mutta olipa hauska heitto. Hitsi miten kiva laji. Jäi vähän tämmönen kämmenen mentävä aukko tuolta, niin milläkään muulla täältä voisi pelahtaa itsensä kuin Saviorilla. Semmonen matala foree tuosta oksien alta. Hyvä. Pikkusen liian nopea kiekko tällaiseen väylään, mutta olipa hauska heitto. Ei tällä tulosta tehdä, mutta ei se haittaa. Höh. Siitähän tuli layuppi. Brave. Toimii myös puttiputterina. Tästä jäi tämmönen 4-metrinen vielä. Nice. Läheltä ylös ja varma paari. No niin, sitten jos tämmönen avoin, oisko pikkusen yli 80 metrinen väylä. Ehkä vähän tuolta vasemmalta tuulee takatuulta. Kokeillaan heittää tuolla Saviorilla. Joo. Muutaman metrin alamäkeä ja tosiaan Hazardisaari on homman nimi. Saa varmaan Savioria kiskasta aika kovasti. Joo, semmonen ihan kunnon riuhtaisu tästä. Taisi jaksaa saareen asti juuri. Kympi ringissä olla. Mä heitän tän normaalisti midarilla, sellaista hysseä. Nyt meillä ei ole yhtään midaria mukana. Mä nyt kokeilen tällä hoopilla. Koitetaan nyt heittää ilman hysseä tätä, että jos saa tässä flättinä lentää, niin vois mennä. Se ei kyllä jaksa saada. Kokeillaanpa jotakin muuta. Strive. Varmasti liian nopea kiekko tähän, mutta kokeillaan. Big ol' American Haisa. No niin, saareen. Hyvä Mika. Joo, tätähän sai heittää ihan kovaa. Ei aivan jaksanut perille asti, että 10 jäi vielä matkaa korille. No nyt ei mennyt, mutta ihan hyvä yritys.
Ei ottanut edes vasemmalta puolelta. Hyi! Hyvä. Sitten olisi väylä 7. Eikö se ookin? Vai 6? 6. 6, joo. Elikkä alamäkeen mennään ja tää on ollut aika kinkkinen jopa mun niinku vakiokiekoilla saada tonne parkitettua. Et varsinkin nyt on suora takatuuli, niin tää olisi kämmenhyssellä olisi niinku ehkä helpointa ottaa se distance kontrolli. Ja mulla ei, mä en tiedä, mä joudun heittää jotakin rystyhyssää nyt jollakin driverilla tonne ja sitten tuuli vie se ihan mihin sattuu. Tää on kyllä melkein myötätuulen puolella. Niin on, kyllä. Sinällään mä voisin ehkä jopa sillä Saviorilla koittaa, että saako tonne asti. Okei. No niin, lähdetään kokeilemaan tällä Saviorilla. Tää väylä oli 85 metriä pitkä ja vähän alamäkeä ja myötätuuli. Luulen, että saa heittää ihan täysillä, niin siltikin jää vähän vajaaksi. Joo, varmaan. Jaa, mitään puolesta ok, vähän vasemmalle. Jep. Mutta kiekkovalintana oli ihan ok. Selvä. Nyt ei ihan niinku tähän olosuhteeseen sopivaa kiekkoa tai olla, mutta mä kokeilen heittää hyssää tällaista riveillä. Katsotaan. Liikaa vasemmallehan se menee. Vai se ettei mennytkin. No, puttaile. Pörö free kiessi. Koitetaanpa katsoa saataisiko me se poikki. Ei! Tosi hyvän tuntoinen putti. Heh. Väärän nopeuden kiekolla heittäminen on vaikeeta. Tämähän tuli tänne vasemmalle reilu 10 taas putattavaa. Kiekko on kyllä hyvin samanlainen kuin Zone, että täysiä kun heittää, niin menee semmonen 80 metriä mun heittopituuksilla. Tosi ylivakaa ja luotettava. Yläpelleri soi. Sama kohtalo kuin Mikalla. Aika suoran näköinen 64 metriä näytti olevan mittaa. Mä luulen, että mä lähden hakemaan foreilla taas. Olisiko se Saviorin paikka? Mä luulen, että Saviori ei välttämättä riitä perille asti, niin otetaan pikkusen nopeampaa. Kokeillaanpa tällä Honorilla taas. Selvä. Pikkusen antsaa ja se sieltä sitten feidaa. Oi, että oli hieno heitto. Meinaspa mennä koriin ensimmäisenä. Nice. Kiva noloinen kiekko. Yes. Mä tykkään aina heittää puttereita, kun on semmonen tilaisuus, niin mä nyt heitän tällä hoopilla. Tää on vähän liian vakaa nyt tähän tilanteeseen, niin pitäisi osata laittaa pikku antsa siihen, niin sit se menisi varmaan aika mukavasti. No, siellä jossain. Mä oon pelannut itteni aika hankalille puttipaikoille. Homma jatkuu samalla linjalla.
Ei mennyt oksa alta vaan oksa yli, mutta tällä kertaa meni sisään. Joo, tämähän feidasi tuosta vähän ennen koria. Jäi tänne 5 metriin, niin nostellaanpa pois. Ainakin 7. Hyvä Jaakko. Hirveen helppo peli tänään. Väylä 9 Meritoppilassa on tällainen, nyt talvileiskassa tällainen olisiko 60 taas oikealle taittava. Sellainen niinku alivakaa rysty on itsellä yleisessä pelikirja, mutta mä nyt kokeilen tähän jotain kämmentä. No joo. Vähän skippaili, mutta kyllä sieltä puttaa. No niin, lähdetäänpä kokeilemaan houpilla. Semmoista pientä rystyantsaa. Saa laittaa ihan reilusti kulumaan. Epämukavuusalueella mennään. Ootappa, niin tältä puolelta tippuu. Tuli vähän turhankin paljon kulumaan. Lähti ihan rollerina, mutta tästä jäi tämmönen 20 metriä vielä putaattavaa. Niin lähdetään yrittää. Katsotaan kuinka lähelle Aina jää. ei voi päästä rinkiin. Ei vaikka jos 60 metrinen väylä. Aivan hyvä leijappi. Joo. Oi vitsi. Kun greenillä on 1 puu, niin se on ihan varma, että se on just siinä tiellä. Et oo tosissas. Meinas olla aika samanlainen. Vasurilla menee aina. No niin, ja driverilla. Vastatuuli ja ylämäki. Olisiko matkaa joku 6-70 metriä ja tosiaan oikealta ehkä vähän tuulee ylämäkeen. Lähdetään kokeilemaan tätä strivea foreella. Selvä. Katsotaan, pitääkö se tähän tuuleen kulumansa. Lähellä oli taas. Näytti taas aika lupaavalta. Hieno Vähän heitto. niinku suoristi tuo kiekko. En ehkä odottanut sitä. Että Joo. Hieno. Tää Honor on kyllä nyt tosi ylivakaa kiekko tähän tilanteeseen, mutta jos mä nyt oikein kovasti sen junttaan tonne, niin se voi mennä. Ihan ok, pikkasen leveä, mutta tuli se sinne putille taas. Nyt on sijoitettu myötätuulen puolelle. Sitten vaan closeataan tää homma. Näin! Näin se on tämä laji. no niin, tämähän tuli kivasti taas tänne 4 metriin. Koitetaanpa nostella pois. Hyvä freimi. Nice. Meidän tämän päivän viimeinen väylä. Mun laskujen mukaan tää on nyt 9. Jyrkkää ylämäkeen noustaan. Ei oo taas pitkä väylä kyseessä. Oikealta sivutuuli kantaa rystyhyssää. Voi heittää millä tahansa. Mä heitän strivel. Alas jo. Ihan kivaa, pikkasen ehkä pitkä. Ei varmaan hirveän kovaa kannata heittää, että
Olisiko tää joku 60 metriä ylämäkeen? Niin. Joo. Tuuli lähti viemään aika paljon vasemmalle. No lähti kyllä. Pistäpä sillä putterilla vielä. Kyllä. No niin, testataanpa tällä houpilla. Tämä on pikkusen suurempi kuin tuo Savior, niin jos tämä menisi tonne lähemmäs koriin. Joo, se oli selkeästi suurempi kiekko. Kyllä, oot ihan oikeassa. No niin, tämähän tuli suorasti tänne 8 metriin. Kivasti myötätuulen puolelle, niin jotain chanssia saa sisällekin. Päivän viimeinen putti. Hyvä Jaakko. Sinnehän se meni. All right. Vasemmalta alhaalta ne ottaa. Se oli siinä. Käytiin pelaamassa Meritoppilan talviradalla noin 9 väylää ja testailtiin uusia kiekkoja. Pitäisi olla yllättävän hankalaa heittää tommosia niin kuin ensinnäkin vähän turhan nopeita kiekkoja näin lyhyille väylille ja uusia kiekkoja muutenkin. En tiedä, mulla toimii yllättävän hyvin. Että Joo. ihan outoja kiekkoja, en ole ikinä heittänyt varmaan mitään noista. Niin. Joo. Mä oon Savioria joskus kokeillut niin kuin Grand Royal muovilla. Tää on joku tällainen enemmän baseline. Tosi hyvä grippi. Tosi ylivakaa. Ihan niinku Westside Anvil. Sä taisit tykätä. Joo, tämä oli hyvin samanlainen kuin Zone, millä itse olen heittänyt. Että saa heittää kovaa ja Täysin pöytäflätti profiili. kyllä. Kämmenellä aika mukava ote mun mielestä. Joo. Nyt ei tullut... No heitin mä yhden lyhyen kämmenen, mutta Joo. rystyllä pääasiassa ja heittää kovaa ja se feidaa. Jep. Ei tarvitse pelätä, että kippaisi yli. Honori. Todella nätti stämppi. Todella kaunis kiekko. Tää Orbit-efekti tässä. Tosi ylivakaa. Ei myöskään sinänsä yllättänyt, kun mä oon Honoria joskus heittänyt aikaisemmin. Kiva käsituntuma. Tykkään kyllä. Joo, mäkin tykkäsin tästä, että foreille toimi hyvin, että pikkusen kun laittaa antsaa, niin se ei ihan heti lähde feidaamaan, vaan saa vähän sitä distanssiakin siihen mukaan. Niin Joo. oikein kivaan tuntunut. Kyllä. Ja Hope yllätti. En osannut odottaa, että meillä olisi jotakin tällaista premium-muovista putteria tuossa boksissa. Jonkin verran syvä käsituntuma. Hieman erityyppinen tää rimmi kuin mitä mun normaalit heittoputterit. Mä heitän kilpeä ja jutkea normaalisti. Yllättävän vakaa. Et mitä nyt tossa mä heitin sen yhden niin pikku antsaan, niin se tuli siitä kyllä ihan flättiin ja sit pari lähti vähän vahinkohyssä ja feidasi. Aika kiva. Brave. Alivakaa väylis. Meillä ei nyt ollut täällä oikein sellaisia väyliä, mihin tätä olisi voinut kunnolla heittää, mutta tää tuntui tosi kivalta. Mä tykkäsin kyllä paljon, että flippas selkeästi yli, mutta ei ihan holtittomasti. Heititkö sä tätä ollenkaan? Mä heitin siinä kakkosväylällä kämmenellä ja se oli kyllä semmonen pikkusen kääntää yli ja sitten lähtee kuitenkin feidaamaan. Että kyllä periaatteessa voisin kuvitella, että tällä heittäisi semmoisia suoria väyliä. Joo. Siis mähän käytän alivakaita väyliksiä tosi paljon muutenkin, niin tää tuntui heti sellaiselta niin tosi kivalta, että tätäpä saattaisi heittää enemmänkin. Mitä, oliko sulla tuosta Hopeista jotain riidejä? No, mitä mä heitin 3 heittoa, 2 niistä kippasi yli. Joo. Mutta ne oli kyllä vastatuuleen, molemmat taisi olla niistä heitoista. Ja viimeisellä väylällä heitin sen ylämäkin heittoon, se meni aika suoraan. Että Joo. omasta mielestä jopa alivakaa. Okei, joo. Mut se ei on oikein vielä saanut selvää. Joo, se riippuu niin paljon heittäjästä. Sitten oli tää Strive. Arvelen, että todennäköisesti 11 nopeus. Mitä sä sanoisit, onko toi sun mielestä kuin leveä toi rimmi? On se 11 tai 12. Joo. En tiedä, onko ihan 12. Joo. Mut Joo. tosi nopea kiekko kyllä niinku taas tällaiselle radalle, missä on lyhyitä väyliä. Mut ei se ainakaan mun heitossa tainnut juuri flipata. Heitteli hyssässä, niin se lensi hyssässä. Mä heitin sen yhden foreen ja se lähti vähän suoristaan, josta mä vähän niin yllätyin. Niin, aivan. Että oletin, että se vaan pitää sen kulman loppuun asti, mutta se kuitenkin lähti suoristaan. Että Joo. ei tämä niin mikään hirveä ylivakaa ainakaan ole. Että luulen, että jos heittäisi rystyllä täysillä, niin saisi laittaa aika paljon hyssässä, että se lähtee niin suoristamaan. Joo, se voi olla. Kyllähän tätä sivuprofiilia kun katsoo, niin kyllähän se näyttää siltä, että se olisi alivakaa.
Että varmaan kun kesätehoilla sitten heittää, niin se flippaa enemmän. Että tätä mä kyllä niin kuin tosi mielenkiinnolla sitten testailen uudelleen, jahka tulee kevät ja nämä lumet sulaa tästä pois. Mutta mä kuitenkin ehkä sanoisin, että näistä kiekoista tämä Brave oli varmaan mun suosikki, koska mä tykkään tämän tyyppisiä heittää tosi paljon. Mikä oli sun suokkari? Mä voisin valita ehkä tämä Honori. Joo. Tuntuu omalle kämmenelle just semmoiselta, millä saa tarkkoja heittoja, että se ei ole mikään liian ylivakaa, mutta Joo. kuitenkin semmoinen luotettava. Kyllä. Tämmöisiä kiekkoja tuli Latituden Royal Box 24 mukana. Tosi kivoja kiekkoja. Pistäkäähän katsojat kommentteihin, että mikä teidän mielestä näitä vaikutti kaikkein mielenkiintoisimmalta, mitä sä itse haluaisit heittää. Arvotaan sitten taas jotain kivaa katsojien ja kommenttien kesken. Tässä vaiheessa mä luulen, että me pistetään homma pakettiin ja lähdetään sisään juomaan lämmintä kahvia ja sillä tavalla. Kiitoksia Jaakko, kun pääsit pelaamaan. Oli kiva kiessi. Kiitoksia. Kiitoksia katsojille. Ja eiköhän me taas kuvata lisääkin uusia seikkailuja kanavalle. En kyllä lupaa, että talvella kuvattaisiin, kun tää on vähän tää talvikiekkoilu tämmöstä hassua hommaa. Mutta ei mitään. Mä oon Mikaeli Saukko ja tää on Jaakko Alatalo. Me lähdetään pois täältä. Kiitoksia katsojille. Kiitos.